Tää ei oo silleen tosi tarina, mutta se äijä on kyllä ihan oikea henkilö. Yes. Back in the day tein nää mun roolimalleilla. Oli hieno jeepit, jotka istuu kromipanteella. Mä nousin humalassa, uskalsin freestylaa ja luulin, et paska on kuumaa kun please paita. Mä tiedän menneitä on turha puida, mutta kaadan kuolleiden muistolle kulkuhuja. Mulla ruskea juomaan kunnon suusta, en sylje runoja vaan hikoilen nauhoitustalle. Tulos kotia, tunnin torilla, juoksen portaita, luurin korvilla. Kunnon tohittaa joukko junnoja, joiden kanssa hengaa massa. Juttus vaikka nähnyt joskus Pohjois-Ervan Nassa. Se on mieleltään vanha vaikka vielä alaikäinen. Saanut tapella pienestä pitää, siitä liikkuu legendoja vittuja story.